kato vaikka, tuolla taas Popsista. Missä kohtaa sun menee ne viivat? Mulla menee tuolla aivan reunoilla. Tai siis tuolla oikealla reunalla näkyy. Jää sen mä en mennä. Okei, okay, tuolla meni lasi. Joo, mä niinku ajattelin, että mä lisään tähän niinku tekstityksen, että aivan väkisi. Jaksoin tai en. Sarp, open it. Okay. Mä lennäsitko laittaa YouTubeen? Joo, siksi mä rekordaankin tää. Mä niin, katso, nyt kaikki menkää kattoo mun videoita. Mä oon Derp. Tervetuloa Derpin käyttäjälle. Ootapa hetkonen, missä se oli? Oho, nyt mä menin liian ylös. Aa, se pitää painaa tuota keskiosaa, että se aukeaa. Niin, pitää klikata spacea. Oh my god. Mä en tajunnut tota, siksi mä jäin siis ihan loukkuun. Jep, mä tiesin sen, kun mä oon nyt läpi. Featuring. Takeshi, featuring. No entä sitten suunnitelma? Älä hengitä mut enempää kuin 3 kertaa putkeen, että voisimme säästää happea. Mikä hitsi toi oli? Tää tyyppi pitäis työs saliksesta saanut tolleen. Mä tosin käänsin sen suomeksi. Fail. Se vetä tällä, et well then, what about the plan? Don't breathe more than 3 times in a row to save oxygen is on. Oh. Woohoo! It's Obama! Yeah guys, that's a creepy noise, I know, really. Okei, ehkä parempi savi. Niinpä muuten. Mä pelasin sulla viimeksi. Woohoo! It's Obama! Look at that! It's a lila Obama! Nyt sä laulat, mut äsken vielä sä et rekordannut, jos teittää kaalisen kirjoitin. Eikä mä nautinkin tästä! Hupsis! Jos mä en pysty mennä tuolta takaa, niin shit. Mä pistän pakko. Okay, let's take another rage. I'm so gonna fail. Is it recording? Joo, rekordaa. Tällä kertaa mä en failaa. Tai no failasi jo. Jaa! Noniin, mäpäs game over siitä pois. Meillä on kapit, mä voisin kertoa sulle milloin kansi lähtee tuolta, mutta kun se on vähän hankaa pitää laki tälleen, niin mä kuulen ääniä. Ok. Lälälä. Joo, oikeesti toi on niin bitch. Lue Obama. Siis oikeesti jos toi on Obaman pää. No kenen sitten? Mä en kutsu sitä siiseksi Obamaksi, koska se on... En mä tiiä. Mä en oikeesti. Niin, milloin kantti? Mä käyn tässä päivässä lataamassa sen yhden. Ai sitten kun toi hiljenee tolla lailla, niin se on niinku pois. Joo, silloin kun se hiljenee hetkeksi, niin sit... Okei. Okay. Mä laitan ton konversioon. Oota. Ootapa mä seiva. Ja sit mä laitan ton uusimman version tuolta.
voi mennä tänne. No hyvä. Niinpä. Ja tääkin on auki. Mä otan mieluiten ton English versionin tosta uusimmasta albumista. Anni, ehkä vois sovettaa taas. Alko mä oon muuten pelaannut. Säästän ton ykkösversion sitä varten, kun Julle tulee meillä seuraavan kerran. Voisin vetää sitä tuota uusinta. Oil open, oi voi. No niin, tuppa sieltä alas. Hyvä poika. Hyvä poika. The door is locked. Aini jo tonne ei pääsikään enää. Haista. Nyt jos tulisi oikeesti, niin mä oisin kyllä niin. Oho, mä hommasin kartan. What did I do? Hä? Aini, toi piti avata takaa kautta. Jes. Okei, okay, nenäliinakin hankittu. Mitäs seuraava? Toni siisti oikeesti. Upsis. Joo, ei haittaa. Eli mä otan mun pelin tallennukseen, tuipii. Mitä muuten noilla memoilla voi tehdä? Polttaa. No voi mummo, täällä ei oo enää mitään. Harmi tossa ei nyt... Oh. No, en mä... Sieltä on hieno asia jossakin lopussa, missä pitää vaan juostaa niin kuin jotain 10 metristä karkuun ja sit sen jälkeen se on... Yeah, game finished! Mä oon testannut sen. Woohoo! I'm playing with the newest version of our new... Selvä. Yes. Joo. No en mä taaskaan halua kuitata.